pysynyt samassa tasossa, mitä se oli edellisellä kerralla maalialueella. Häkkinen Schumacher, 5,3 sekuntia. Ja David, etusiipi on mennyt. Ei paljon apua. Siinä sydän pysähtyy, kun näkee McLarenin hiekalla yhtäkkiä. Niin kuin ja pahasti on. Reagoi siihen, että mikä, kumpi se niistä on. Eli Irvine on taas. Neljäntenä. Aivan oikein. Siinä on Johnny Herbert vielä tuossa välissä, mutta nyt tullaan vaihtamaan etusiipi. Näinköhän tuosta selvitään pelkästään etusiiven vaihdolla. Se oli muistakaa, aika pahasti. Muistakaa, me saman tien, että sillä saattaa olla ratkaiseva merkitys valmistajien mestaruuteen. Kyllä, se on ilman muuta selvää. Ja sieltä sitten näkyy tuo tilanne. Ai ai, David pyörähtää pahassa paikassa ja aika raju osuminen. Aika raju osuminen. Ihme on, jos tuosta ei nyt jäänyt muutakin vammaa kuin pelkästään tuo... Aika kova. Keulamaski. Se joka tapauksessa uusitaan ja David tulee nyt sitten tuonne vaihtoon varikolle 34 ajetun kierroksen. Hyvin erikoisessa paikassa Davidiltä lähti auto käsistä. Oliko se keskittymättömyyttä, että vasen takapyörä meni pikkasen ruoholle vai mitä siinä tapahtui? Mutta on erikoista, jos tuosta onnettomuudesta selviää vielä sillä, että vaihtaa vaan uuden nokan. Niin, mutta se on ihan selvää, että kilpailu on silloin ohi. David ei ainakaan missään tapauksessa saisi enää tulla varikolle, vaan tämä pitäisi olla nyt sitten vihoviimeinen pysäys. Nopeasti se tapahtui, 15,7 sekuntia. Ja David heiluttaa rattia ihan selvästi nähdäkseen, että onko autossa mitään muita vaurioita. Ja tulee ei näyttänyt eteen. Siltä ja tulee jonkunlaisen Ferrarin eteen. Ja siinä se tulee uudestaan tuolla, ei näy kyllä autosta paljon mitään vielä. Mutta periaatteessa se lähti suoralla käsistä Davidiltä. Se oli harmillinen paikka, erittäin harmillinen ja tuli ratkaisevaan paikkaan, mutta onneksi hän pystyy vielä jatkamaan. Katsotaan nyt kuinka kauas hän putoaa. Siinä menee